meillä on pari semmoista porukkaa, mikä on ollut ihan siitä asti, kun Lotto on tehty. Mä oon ollut tossa itse tosiaan 30 vuotta töissä ja silloin ne oli jo vanhat numerot. Elikkä mulla on sellainen epäilys, että kyllä nyt vähintäänkin 40 vuotta on, ellei likemmässä 50 vuotta ollut. Sukupolvissa, niin siinä on parahimmillaan, se saattaa mennä jo kolmatta sukupolvia. Toista menee jo pitkältikin. Isien ja äitien osuuksia on pojat ja tyttäret, lapsenlapset jatkanut, kun ne odottaa, että siihen joskus vielä osuu. Että ei, siinä ei hirveästi kaikki välttämättä tiedäkään täällä vielä siitä. Että se on vähän sellainen sisäpiirijuttu, että sitä ei hirveästi... Nyt tämän jälkeen se ei ole enää sisäpiirijuttu, mutta tuota niin.